No niin, moista on kaikille. Teettepä täällä taas jälleen kerran FIFA 16 EM-kisojen parissa. Eli tällä kertaa olisi Albania vastaan Sveitsi, mutta ikävä kyllä Albaniaa ei löydy tästä meidän FIFA 16, joten me pelaamme Sveitsillä Austriaa vastaan tällä kertaa. Ei kai, mulla muuta viime videosta sen verran, että mulla on jäänyt jotkin asetukset vähän huonosti, peli kesti tosi kauan. Niin paljon parhaan tästä pois, että saan tästä sellainen ihan kohtuullisen pitkä video. Ja mitä? Mitä? Mitä tekee hän? Alaba. Puolustaja left back tekee mua vastaan pilkusta maalin, siis Sommer häpeä. Näin päättyy siihen ensimmäinen puoli aika eräjuttu. Hei. Niin, vihellä. No, Rodriguez pistää se tässä. Et sä ota noin huonosti sit ottaa vastaan tai syöttöä. Tämä minun ukot lentävät ihan uudosti täällä ylös alasin, kun nämä toiset tönivät niitä. Ja se on maali. Se on ansaittu maali. Se on ansaittu maali. Se on taistelulla tehty maali. Siellä taistellaan ja se on maali, se on maali, se on... Pysäyttäkää! Se on maali. Hieno puskumaali. M. Janko! Tässä voi tulla tiukkaa. Hyvä, Lichtsteiner. Mä luotan suun. Luotto on kova. Mitä tuo loukkaantuu? Älä filmaile turhia. Mikä sille mukaan nyt tuli? Älä filmaile. Oikein oh, tästä jää vähän vaihtoja. Antia Suome. No, nyt. Kaula älä kutise. Ja se päättyi siihen se peli. Okei. Tiukka oli. Ei voitettu. Ne teki pilkusta yhden maalin. Joka oli ihan ansaittu pilkku. En mä tiedä, oliko se lisää muuta. Siirrytään seuraavan pelin pariin, joka on Wales-Slovakia. Okei, seuraava peli, joka on Wales vastaan Slovakia, ja me joudutaan pelaamaan Wales vastaan Slovenia. Okei, peli on alkamaisillaan täällä pelissä ja nyt Bale lähtee heti aloituksesta hyökkäämään, ottaa kuitenkin raustilanteen, syöttää Wokesille, Wokes odottaa syöttöpaikkoja, syöttää kerran Baleille, Bale vetää, pysähtyy Ramsiin ja Ramsi vetää ja Oblak, ai niin Oblak, siellä on Oblakki, joo mä olen se, Wokes, Ramsi. Ja Ramsi pommittaa, ja juuri yli maalin menee Ramsin veto. Tulee vahvan näköisesti. Hennessin seni ottaa pallon helpon näköisesti. Wokes, woke. Pistää pallon maaliin, Bale menee, Bale juoksee, ja Bale taklataan. Ja sille kulmapotku. Ramsi pistää kulmapotkua. Williams.
ja puskee pallon yli ja se on maalipotku. Ei ole, anteeksi, se on kulmapotku, se menee ilmeisesti slovenialaisesta ja siihen päättyy, ei sinne sitten sen kummempaa tule. Wales puolustus toimii kuin muuri, ehkä jopa vähän elävämmin. Mennä hänen täytyy, Bailey. Gareth Bale syöttää viime hetkellä ja nyt on Oblak. Oblak on terästä ja Oblak torjuu tuon, mikä torjunta. Nyt Vokes. Voiko Vokes olla pelin ratkaisija? Vokes tekee maalin ja pestää pelin 71. minuutilla 1-0. Tämä on hieno peli Walesilta sekä Slovakialta. Tätä ei Oblak saa torjuttua. Tämä on tiukka peli ja tiukka on EM-kisat ollut tähänkin asti FIFA 16 parissa. Ja kovaa vauhtia. Wales purkaa ja nyt Park the Bus taktiikka otetaan käyttöön. He haluavat puolustaa tämän loppupelin. Ja peli päättyy siihen. Wales voittaa pelin 1-0. Vokesin osumalla. Tiukka peli oli taas jälleen kerran. Ja oli hieno maali. Meikäläinen oli Tetepa. Ja siirrytään seuraavan ja viimeisen pelin pariin tällä videolla. Moi! Venäjän tiimi. Ja vastaan Englannin tiimi. Säädetään vielä joukkueet vielä semmoiseen kuntoon, että pystyy pelaamaan. Ja Joe Hart maalissa tietenkin. Lähdetään pelaamaan. Eiköhän lähdetä voittamaan Venäjä. Sitten pallo päätyy poissa ja nyt takaisin Daniel Sturgeille, joka hakee Kaneille ja Kane pistää pallon maaliin. Harry Kane pistää Daniel Sturgeen syötöstä pallon maaliin 9. minuutilla. Harry Kane. Siinä se uppoaa. Harry Kanein ensimmäinen veto ja ensimmäinen maali. Ei kuitenkaan pääse hirveän helposti irti. Syöttää Kaneille, joka vetää, ja se on ylärima. Kane menossa. Ja sinne uppoaa Harry Kane. Hakee jostain sitä pallon. Harry Kane tekee toisen maaliin tähän peliin. Kyllä se Harry Kane on se tämän pelin ykköspelaaja. Tämän matsin ykköspelaaja. Kun hän on menossa taas. Ja Harry Kane upottaa pallon maaliin. Hän upottaa kolmannen maalinsa. Ja siinä, meneekö siinä edes sitä minuuttia? Ja sitten Daniel Sturridge heitetään siinä maahan. Se on pilkku, kyllä. Se on pilkku Englannille. Voitteko uskoa? Kyllä. Siinä heitetään vahvan näköisesti Sturridge maahan. Ja se on pilkku. Ja toi tämän Rooney. Mistä ei tuli venäläistä maalivahtia? Se on maali. Ja siinä Wayne Rooney hakee pallon. Näitä palloja on nyt haettu tähän pelin joka hetkelle jostain ihmeen syystä. Kun Daniel Sturridge hiipii Venäjän puolustusalueelle, syöttää Wayne Rooneylle toisen maalin ja katsokaa sitä poikaa, kun se sinne syöksyy ja tuulettaa. Se on 42 minuutilla Wayne Rooneyn toinen maali. Aivan tyhjä maalin pääsee vetämään, kun Daniel Sturridge täydellinen syöttö, ei mitään ongelmaa tuossa tilanteessa. Tilanne on siis 5-0 ja se päättyy siis siihen 5-0 voitto Englannille. Tämä on viimeinen peli lauantailta. Kiitos, kun katsoitte, mikä oli nyt Tepa. Ja tämä video oli vihdoin ja viimein tässä. Tässä oli aika hyvä Englanti-Venäjä-peli. Ainakin tähän mä olen eniten tyytyväinen näistä. Huonoin peli oli mun mielestä Sveitsi-peli. Ja Wales-pelikin oli ihan hyvä. Mä en oikein päässyt kyllä Gareth Baleä näyttämään, kuinka hyvä se oikeasti on. Mutta kuitenkin Harry Kaneilta tässä pelissä aivan älytön suoritus, samoin Wayne Rooneylta ja täydelliset syötöt Daniel Sturgeilta. Meikäläinen oli Tetepa, ja se olisi ensi videon